Matkalla oleminen on kuin eläisi ikuista lauantaita. Joka aamu kun herää voi itseltään kysyä, että mitä sitä tänään tekisi. Ja se on mukava fiilis. Mä heräsin monen muun turistin tapaa aamu 5 Baganin kylässä, jonne mä olin saapunut edellisenä iltana. Mä vuokrasin sähkömopon ja lähdin ajelemaan ympäri aamu-usvaista tasankoa. Mun tarkoituksena oli löytää sopivan korkea temppeli. On parempi palaa loppuun kuin hiipua pois. Rock and roll. Bagan on kuin suoraa postikortista. Alueella on tuhansia, jopa 1000-vuotisia temppeleitä, joiden päälle ihmiset kiipeä ihastelemaan uskomattoman nättejä auringon nousuja ja laskuja. Ne temppelit on muinaisten silmää tehneiden rakennuttamia statussymboleita, joilla ne pehmens kuoleman jälkeisen elämänsä seuraavia vaiheita, vähän kristinuskon anekaupan tapaan. Nyt se loiston aika on jo takana päin ja sään piiskan jäljet näkyy suurimmassa osassa temppeleitä. Ne on pöheikön peitossa ja niiden tiiliskivet on pyöristyneitä. Kivien välissä on onkaloita ja niiden ohi kiivetessä pelkää, että sieltä saa päälleen joku käärmeen tai ampiaispesän. Monet niistä rakennelmista näyttää unohdetulta, mutta niiden pyhyys ei ole hälventynyt yhtään. Kun menee sisään, niin pitää ottaa kengät ja sukat pois jalasta, eikä lyhyet shortsit ole oikein suotavia. Eikä nämä ole mitään leikin asioita. Mä kuulin huhua jostain brittituristista, joka joutui vankilaan siksi, että se oli vitsillä laittanut Buddha-patsaalle valokuvaa varten korvakuulokkeet päähän. En kyllä tiedä kuinka tosi tarina se on, mutta kuitenkin. Joskus matkalla pääsee oikein todelliseen löytämisen fiilikseen kiinni. Tästä tulee oikeasti vapauden fiilis ja... Mulle eskapismin tunne on tärkeä asia matkoilla. Mä haluan jollain mun tajunnan tasolla jäljitellä leffasankareita, taronhohtoisia tutkimusmatkailijoita, Mad Venturesia ja Rauli Pirtasta. Matkalla semmonen lapsuuden mielikuvitus nousee esille eläväisesti. En mä eläydy siihen rooliin mitenkään tietoisesti ja ilmiselvästi niin kuin lapsena, mutta aina välillä mä huomaan leikkiväni. Mä olin todellakin ihan omissa maailmoissa, kun mä kävin Yangonissa semmoisella hylätyllä legendaarisella Pegu-klubilla. Se kerhohuone oli aikanaan sikäläisen britti-imperiumin parhaita juhlimispaikkoja, minne jokainen Burmaan asemoitu halusi päästä. Nyt se paikka on ihan ränsistymispisteessä, mutta noin muuten se oli vielä alkuperäisessä ilmeessään. Mä näin haljenneet lattiakaakelit ja kuvittelin, kuinka Burmasta runoillut Rudyard Kipling on ottanut vähän askeleita tanssisalissa. Tai kuinka maassa poliisina työskennellyt George Orwell on sijainnut gin tonikkeja jossain nurkkapöydässä. Sitä eskapismin tunnetta ruokkii reissailuun liittyvä nautiskelu. Ja joskus kokemukset todella on kuin elokuvasta. Kaikki ne mustat helleyöt, sirkkojen sirinä, hämyiset kapakat, halvat bisset, kommellukset ja reissoromanssit. Parhaimmillaan tulee semmonen olo, että on vapaa kuin taivaan lintu. Joskus kun mä oikein haluan fiilistellä, niin mä katson karttaa ja kelan, että nyt on sellainen tilanne, että mulla on rahaa ja aikaa mennä ihan mihin vaan pisteeseen, mihin mä haluan tuolla kartalla. Silloin tulee sellainen mukava kihelmöinti kehoja mieleen. Jos ihmisiltä kysyisi, että mitä ne tekisi, jos ne voittaisi lotossa, niin monelle just tää olisi se tunne, mitä ne havittelisi. Ja se on kieltämättä addiktoiva tunne. Tää on se euforian tuova huume, mikä koukuttaa ihmisiä ja minkä takia monet palaa matkalle aina uudestaan. Matkailun myyttistä puolta ymmärtää vähän paremmin, kun kokee itse sen fiiliksen. Kaiken sen vapauden, mitä arjessa ei samalla tavalla ole. Matkaillessa ei myöskään oikein tiedä tulevasta, ja se laittaakin miettimään, että kuinkakohan kauan tääkin hyvä fiilis vielä jatkuu. Milloin koittaa sen maanantai?